kastramadı. I remember the days. Yani ben all those years ago that never fade away. And I remember your face. When you hit the ground, I can recall the time and place. On a midnight walk through the old streets, trying to turn back the clock to the days of old, back to the days when all the things we knew were made of gold. As the world moves on, time sings a song. Lauran syntymäpäiväjuhla aamu. Täällä on pakkasta 18 astetta. Miten marskuu? Ne tuo tuli. Missä tuo nakke tuli? Supervarjolla. Se on tämä! Onko se ihan uusi? Näytä. Se on peli! Se on se elementtimaalio. Okei. Okay. Näet se elementti. Alat sä tämän aikasta? Joo. Vähän se värittää, se on kummalla. Tässä uudet tussit. Noin iso paketti. Paljon siinä on niitä? Yli 40. Mä pelataan nyt tähän. 48 tussia. Kato, tuo, nuo, tuossa noin nuo. Ai nyt heti pelaamaan. Kun tässä on pukki liikkuu. Ehkä sä voit synttäriaamuna pelata vähän se. Mä oisin nyt pelata. No saa pelata. Jännittää niin hirveesti, ettei meinaa jaksaa, että saas juhlavaatteet päälle. Oi että, kun se on kivaa. No niin, minne sä lähempään? Tunti peliä ja sitten testataan tussit. Meidän muffissisuunnitelmille kävi silleen, että unohdettiin hankkia niitä vuokia, niitä paperivuokia. Niin tehdäänkin sitten tämmönen piirakkaversio, mutta sillä muffissi kuorrutteella. Tästä ei voi tulla kuin hyvä. Juhlavaatesuunnittelua, niin Viljamille laitan valkoisen podin ja sitten nämä farkun näköiset housut, jotka kirpparilta tyyli eurolla ostettiin. Lauralle laitetaan pellava mekko. Harmaat leggingsit ja meillä vähän on yksisarvisteemaa tässä, niin yksisarvissukat. Ja sitten tämä villapaita, mä nyt vielä mietin, että laitetaanko tämä tuonne alle vai tähän päälle. Voi olla, että laitetaan tuohon päälle. Ja mä laitan mustan paidan ja mustat housut. Sitten mä oon päällikelle silitellyt paitoja kanssa, niin on mitä valita. Viljami on valmis juhliin. On kyllä reteet, farkut ja paita ja... Kyllä. Komiat. Keittiöikkunassa on ilmapalloja ja olkkari laitettiin kanssa. Yksisarvis ilmapallot tietysti. Kohta tulee vieraat. Mä näytän nyt, mihin mä niitä havuja kannoin. Niin laitoin tällä niin kuin ennen vanha rappujen eteen havuja, että tähän voi pyyhkiä jalat. Ja lyhtyihin laitoin kaikki neljään pihalyhtyyn tulet ja laitoin vähän ulkotulia tänne. Tuossa on yksi ja tuolla tievarrassa kaksi. Ne on aika pieniä ulkolyhtyjä. Tuolla on yksi tuossa keskihommassa. Ja en nyt kranssia ehtinyt hankkimaan enkä askartelemaan, mutta laitoin tälleen sinkkiämpäriin tuohon
noita kuuseoksia. Ja mä näytän sisältä vielä. Mä vein myös sisälle vähän havuja. Että tämä havuteema jatkuu myös tuolla sisäpuolella. Tänne laittelin kanssa vähän havuoksia. Ihan Ikea-juomalasia. Vettä sinne. Tuolla on Lauran kastekynttilä. Sait kaikki. Maanantai aamu 20.7. pakkas inferno. Täällä on -25 astetta pakkasta. Puusepä auto on lähtenyt käyntiin ja meidän akkupuusteri on ilmeisesti sökö, niin Mersu on nyt viimeinen toivo. Mä laitan siitä lämmittimen päälle. Huomattiin tässä Mersussa on tuossa keulalla, niin lämmitin tuo lisälämmittimen töpseli, mutta tähän mukana on tullut ihan vääränlainen johto. Se ei ole Defan lämmiti ja tässä on Defan piuha tuli mukana, mutta eihän se toimi. Laittaa lämmitin päälle ja katsellaan hetken päästä, käynnistyykö tämä. Positiivista on se, että ainakin se lämmitin käynnistyy. Jee! Mersuhan lähti. Se oli 20 minuuttia se lämmitin päällä. Ja no ei nyt ihan palmualta, mutta pakkas kuusa. Laura täällä piirtelee heti aamusta. Mä sain tänne konttoriin tämmöisen taideteoksen. Ja lisää tulee, mutta tämä näyttelyseinä ole aika täynnä. Mitä se Laura halusi? Lihapullia, pinaattilettua, banaania. Ja nakkia. Tämmöinen viitakankaalais amerikkalainen aamiainen. Laura aamiainen valmistui noin 2 minuutissa. Viljami on jo puuron syönyt. Päällikkö lähti hakemaan IKH:lta uutta akkupuusteria. Maanantai huomenta vaan. Viljami ottaa nyt tässä vielä maitoa puuron päälle pullolliseen. Meidän viimeiset synttärivieraat lähti illalla 8:30 ja siinä sitten 8:30 Viljami oli jo yöunilla. Että aika haipakka oli iltahommien kanssa. En kauheasti kuvailu sitä itse synttäriä sitten. Kaikki huomio meni kyllä, kun oli. Kaikki lapset oli täällä. Kaikki mun 6 lasta oli. Aikuiset lapset, kaikki 3 tuli kanssa kylää. Lähivieras tuli 75 kilometrin päästä ja kaukasin 400 kilometrin päästä. Tämän päivän ohjelmassa on Lauralla neuvola tuolla iltapäivällä ja sitä pitää käydä kaupassa. Kunhan päällikkö nyt tulee ja saa oma autonsa käyntiin ja pääsee lähteä töihin. Melkoinen pakkas inferno. Huhhuh. Toi nukkula ladataan ensin niinkö ja isketään sitten kiinni akkuun. Jaha. Onpa hienoa. Ei lähtenyt päällikön auto käyntiin tänään. Siinä on koko akku aivan sökö. Niin viedään päällikkö töihin tuonne 70 kilometrin päähän. Käytetään ensin Laura-neuvolassa ja silleen. Ohoja. Siis tää päivä on niin syvältä, että ei niinku mitään järkeä. Mentiin neuvolaan Lauran kanssa, niin Laura kieltäytyi kaikesta. Niin sanoin sitten aika kärkeä siinä, että sovitaanko uusi aika. Tästä ei tule mitään. Ja sovittiin uusi aika. Ja sitten päällikkö piti ensin viedä bussille. Sitten matkalla aloin kysellä, että sitä bussista, että onko se onnibussi. Ja sehän on onnibussi. Ja minä tiedän, että se ei pysähdy siellä, missä päällikkö siis on töissä. Ja no, sitten suunnitelma uusiksi, että käytetään Laura siellä neuvolassa, joka siis peruttiin. Että mä lähden sitten viemään. No. Sitten hän päättikin, että ei kun hän meneekin ostaa uuden akun tuohon autoon, että joskus se lähtisi käyntiin. Ja nyt se vaihtaa sitä akkua tuolla ulkona. Mä nyt toivon, että se auto lähtee käyntiin, koska tää... Laitoin puukattilaan tässä tuli ja päällikkö lähti tosiaan äsken. 17 olisi nyt pakkasta. Meillä oli aamulla tässä 5 aikaa ekat tulet ja nyt tokat. Ja hyi hitto, että on kylmä. Meillä on myös hanskoja kädessä. Siis kaikki nyt
vaimot ja avovaimot ja ystävät ja kenenkä kaveri tai mies on niinku, että on joku tilanne, että joku laite ei toimi ja se mies, se niinku, se homma on semmoinen, että se pistää niinku kaiken niinku kuralle, kun se joku juttu ei toimi. Ja sitten koetat olla siinä rinnalla, niinku tuet sitä miestä tai kaveria tai kuka onkaan, niin ja se, että kun et voi tehdä mitään ja toinen on vaan niinku aivan tuota hermot on niinku ihan loppu sen asian kanssa ja siis se on ihan kauheeta. Onneksi se lähti käyntiin se auto. Pistin vähän käsiä ristiin, että käynnistyn nyt, että päällikkö pääsee töihin. Se lähtee huomenna johonkin asennuskeikalle, niin se ei voinut mennä mun autolla. Että se tulee sieltä työmaa-autolla sitten kotiin ja lähtee sillä asennuskeikalla sillä työmaa-autolla huomenna. Okei, tästä selvittiin. Melkoinen pakkas inferno. Kello tulee 3 ihan justiinsa. Katoppa. Siellä se on taas mennyt. Tarkentaako tää? Siellä on uudet lumikon jäljet. Voi että, se on jotenkin tosi ihanaa, että mä uskon, että se on lumikko, mikä tuossa kulkee. Ihanaa. Mä oon tommonen alivuokralainen. Sitä oli sanomassa, että alkaa varmaan lauhtua, kun alkoi lunta sataa. Mä päättelen tämän videon nyt tähän ja tää oli nyt tää päivä tässä. Jatketaan taas seuraavalla videolla. Kiitos kun katsoit tän ja olit meidän synttäritunnelmissa ja maanantai pakkasinfernossa mukana. Nähdään seuraavalla videolla. Moikka!